Kansalaiset, medborgare, itsenäisyyspäivän erikoislähetys elokuvasta, jonka varhaisimpia versioita kumpikaan meistä ei ole nähnyt. Ei. Eli Tuntematon sotilas, Suomi 100. Onko tämä ihan niin kuin virallinen juhlaelokuva? No varmasti on. Tai siis niin kuin, tähän Suomi 100-projektiinhan on liittynyt kaikenlaisia juttuja, niin kuin esimerkiksi allekirjoittanut kävi hyppäämässä Suomen ennätyksen laskuvarjohypyllä tuolla Tsekeissä, niin sekin liitettiin osaksi tätä ohjelmaa. Että se on ollut hyvin laaja tämmöinen projekti, mutta kyllä tämä on varmasti jollain tavalla ajatellaan, että tämä on sen lakipiste. Kyllä, suurin timantti. Joo. Käsitellään sitä, että määrättyykö suomalaisuus yhä Tuntemattoman sotilaan kautta, ainakin jossain määrin, sitä kansallista traumaa, miten sitä yhäkin, ja onko sitä yhäkin tarpeellista käsitellä? Joo. Sitten hiukan sitä, että miten näyttelijät suoriutuivat tästä elokuvasta ja miten se on muuten teknisesti suoritettu. Ja sitten käsitellään hiukan kansallismielisyyttä ja tätä kansallissosialismin varjoa, joka kuitenkin varjostetaan suomalaista sotakokemusta. Kyllä. Ja mulle itselle, miten tämä oli yllättävän tärkeä kokemus. Et olin todella tyytyväinen siitä, että menin katsomaan, vaikka alussa oli vähän semmoinen olo, että haluanko tehdä tämän vai en. Joo, ja mulle sitten taas mielenkiintoinen kokemus just nimenomaan, ja mun mielestä tämä keskustelu sinänsä kehystyy tästä mielenkiintoisesti just sen takia, että kumpikaan meistä ei edelleenkään ole nähnyt niitä muita versioita. Eli kun te katsotte tätä lähetystä, ja aika monet todennäköisesti teistä on ainakin jonkun vanhemman version niistä nähnyt, niin ottakaa huomioon tässä se, että me olemme tämän asian suhteen täysin noviseja, ja se on oikeastaan se tulokulma, mikä mua eniten tässä kiinnostikin. Että voi olla, että tässä sitten tulevaisuudessa tulee itsekin katsottua näitä vanhempia versioita, mutta et me ollaan molemmat niin kuin ikään kuin neitsyitä kyllä tämän Tuntematon asian suhteen. Ja hyvää itsenäisyyspäivää. Itse kullekin. Niin kuin tuossa introssa todettiin, niin kumpikaan meistä ei ollut nähnyt kumpaakaan vanhempaa. Että tämä on siinäkin mielessä melko erikoislaatuinen tapaus, koska oletettavasti Suomessa tämä on erittäin harvinaista. Mä luulen näin, paitsi että mikä se oli se juttu linnanjuhlista, josta nousi sellainen pienimuotoinen kohu, kun joku lumilautailija. Siltä oli kysytty jotain jostain talvisodasta ja mä en muista mikä se vastaus oli, mutta se oli just jotain semmoista, että no en mä tiedä liittyykö tuommoinen sillain mun elämään. Niin kuin. Tai jotain tämmöistä, että kyllähän varmaan nuoremmilla sukupolvilla on, tai nuoremmissa sukupolvissa aika paljon semmoisia ihmisiä, jotka ei ole nähnyt niitä aiempia. Niin, se on siinä mielessä myöskin kiinnostavaa, että sehän on semmoinen, ainakin mun käsittääkseni, edelleenkin Ylen vakiokauraa itsenäisyyspäivänä, että se näytetään päivällä. Kumpa näyttää? Mun mielestä ne näyttää sen vanhan. Joo. Ja voi olla, että siinä on ollut jotain, että on välillä näytetty sitten se myöhempikin, mutta mun käsittääkseni on kuitenkin niin, että se on edelleenkin. Mä en tiedä, voi olla, että se on siirtynyt Areenaan, että voi olla, että se vaan voi katsoa sieltä tai jotain muuta vastaavaa. Mutta se oli tosi pitkään semmoinen, että niin siinäkin mielessä on hassu, että se on tavallaan mennyt ohi. Osa syy siihen on ehkä ollut se, että sitä on näytetty päivällä. Niin ja siis kyllä mä itse, sitten kun alkoi olla siinä iässä, että periaatteessa pystyy katsomaan tuommoisia aika niin kuin rankkoja sotaleffoja, niin valitettavasti Commando ja John Rambo kiinnosti enemmän. Että sitten siinä tuli vähän semmoinen, että on jotain semmoista niin kuin tietynlaista, tai ainakin mun nuoruudessa oli semmoinen vähän niin kuin juxtapositio sen välillä, että mitä on se niin kuin just semmoinen suomalainen rippijuhla, kahvikutsu, jäykkyys, tämä beautiful thing in front of us, ja sitten taas se, että niin kuin miltä näytti joku tuommoinen niin kuin siisti jenkkimeininki. Että sitten siinä tulee niin kuin teiniässä, se ei vaan enää kiinnostanut niin paljon. No tähän tietysti, tästä tulee varmaan tämänkin
tämänkin pätkän aikana puhuttu aika paljon, mutta mistä sä nyt haluaisit aloittaa? No, mä itse koin, että toi oli jotenkin sillai tärkeä elokuva nähdä. Että toi tietyllä tavalla siis, että mä oon tosi tyytyväinen, että me käytiin kattoon se. Mä oon tyytyväinen, että mä oon nähnyt sen. Ja että mä oikeasti aloin sen jälkeen miettiä, että pitäisikö mun lukea tai vähintään katsoa jotain täällä Pohjan tähden alla tyylisiä juttuja. Ihan vaan sen takia, että ymmärtää tätä niin kuin suomalaisuutta siinä sen kontekstissa. Siinä niin, se ei ollut pelkästään, että nyt on niin kuin tikkilista, että tuntematon nähty. Se oli alussa sitä. Se oli alussa sitä, mutta sitten se oli jännä huomata se, että en mä tiedä johtuuko se siitä, että alkaa olla jo kohtuu vanha gubbe, niin sitten alkaa miettiä enemmän tämmöisiä, mistä minä tulen asioita. Niin kun toi on kuitenkin, mä luulen, että kaikille kansoille sodat on tosi määrittäviä tekijöitä. Ja varsinkin pienille kansoille ehkä eritoten, koska se koskettaa niin suurta osaa väestöstä, että periaatteessa kaikkia. Että tämähän takia jenkit tekee niitä vietämistä leffoja niin kuin ikuisuuteen asti, koska se on ollut niin suuri juttu, sama asia toisen maailmansodan kanssa. Vietnam-sota elokuvista muuten ehdottomasti pitäisi tehdä myös yksi jakso. Se niin olisi, se olisi. Mun mielestä se on siinäkin mielessä just niin mielenkiintoinen, että se on sota, joka hävittiin ja sitä kuitenkin jotenkin se trauma, sitä häviämisen traumaa joudutaan niin kuin käsittelemään. Mutta mä oon kyllä yhä sitä mieltä, että niin kuin, miten Kevin Klein hahmo sanoi sen kalan nimeltä Wandassa, että it was a tie. We didn't lose, it was a tie. Goodbye, Archie. Well, at least we're not irretrievably vulgar. You know your problem? You don't like winners. Winners? Yeah. Winners. Winners like North Vietnam? Shut up! We did not lose Vietnam. It was a tie. Niin. Mutta ottaa huomioon, niin kuin, tämä nyt on tässä pikkusyrjähdys, mutta ottaa huomioon, että esimerkiksi miten Korean sodasta ei ole kauheasti tehty elokuvia. Niin. Mut joo, siis voittiko ne sen Korean sodan? No Korean sodan, joo, kyllä se ainakin enemmän, se oli ainakin enemmän voitto. Ja sitten siinä on toisaalta myöskin se, että siihen liittyy varmasti myöskin se, että Vietnamin sodan myötä tuommoinen Hollywood-elokuvallisuus jollain tavalla nousi semmoiseen uuteen kukoistukseen. Että se oli semmoinen, niin kuin, siitä pystyttiin tekemään mielenkiintoisia elokuvia. Ja se häviö on varmaan itse asiassa yksi iso osa sitä, koska Hollywoodin keskiverto luoja on varmasti ollut sotaa vastaan. Kyllä. Aika paljon. Mut niin, tuntemattomasta, mun näkökulma siitä suomalaisuudesta, meillä oli itse asiassa tästäkin oli sitten vähän jälkikeskustelua just siitä, on se, että et mulla ehkä se syy, minkä takia mä en ole Tuntemattomia katsonut, on se, että mä en ole välttämättä kokenut olevani semmoinen ihminen, jonka suomalaisuus määrittyy tota kautta. Ja se on ollut mulle hankala aihe ylipäätään, siis kaikkiaan niin kuin tämmöinen suomalainen kansallismielisyys, niin hyvässä kuin pahassakin. Mä oon ollut sille yleisesti ottaen jonkin verran allerginen. Joo. En tarkoita sitä, että ihmiset, jotka katsovat Tuntematon sotilasta tai käy sankarihaudoilla, että siihen tulee välittömästi semmoinen Soldiers of Odin tyyppinen mieleyhtymä. Mutta se on mulla ollut ehkä lähempänä se mieleyhtymä kuin keskiverto suomalaisella. Ja sitten suomalainen elokuvateollisuus on ollut sitten toinen ongelma. Mä en ole aika vähän nähnyt suomalaisia elokuvia kaiken kaikkiaan. Et jos mä niinku ajattelen sitä, että millä tavalla mä seuraan suomalaista elokuvaa, niin en oikeastaan. Sama. Ja mä tietyllä tavalla ehkä pitäisi seurata vähän enemmän, mutta tää taas liittyy siihen niinku samaan kokemukseen siitä, että silloin kun oli nuori, niin eihän se suomalainen elokuva nyt vaan kovin kiinnostavaa ollut. Et jos siihen heittää viereen jonkun, mitä mä nyt sanoisin, mitä tuli silloin joskus teiniässä. Joskus puhuttiin sitä Bad Boys-elokuvasta esimerkiksi.
Niin sit kun vieressä on se niinku glitter, super Hollywood, Max, Max, Super Max, ja sit se suomalainen leffa siihen aikaan, niin ei se sen ikäiselle tarjonnut oikein mitään. Joo, mutta mä en puhu edes oikeastaan pelkästään siitä ajasta. Mä puhun ihan nykyhetkestäkin, koska suomalainen elokuva nyt mun mielestä Tuntemattomassakin näki sen, että esimerkiksi kuvauksellisesti, niin ei ole kauheasti hävettävää. Ei. Että niillä budjeteilla, mitä Suomessa saadaan, okei, tossa nyt oli valtava budjetti suomalaisessa elokuvassa, koska sen tiesi sen, että siitä tulee varmasti rahnut takaisin niin sanotusti. Niin. Mutta siltikin, niin siitä huolimatta, että se osaaminen, tekninen osaaminen joillakin tämmöisillä tyypeillä, niin kuin Louhimies, joka on kuitenkin kova tekijä, niin kuin kova suomalainen tekijä, niin vaikka se on aika kovalla tasolla, niin sitten siellä on yleensä mulle on ollut ongelmallista se, ensinnäkin se käsikirjoitus, joka on mulle aina number one. Näytteleminenkin voi olla huonoa, tai siis niinku suhteessa huonoa, mutta jos käsikirjoitus on huono, niin se yleensä tappaa mulle sen tavallaan sen koko elokuvan. Ja suomalainen käsikirjoittaminen, ne aiheet, mitä ne on käsitellyt, ne ei vaan ole ollut mulle kiinnostavia. Et Louhimiehen tapa esimerkiksi käsitellä irtiottoja sarjassa suomalaisuutta, niin oli mun mielestä siinä mielessä hyvä, että siinä oli oikeasti timantin kovat näyttelijät, ja vaikka se oli niin ankeaa semmoista perussuomalaisuutta, niin se on ollut ensimmäinen suomalainen TV-sarja, joka ei ole ollut liittynyt millään tavalla mihinkään komiikkaan tai muuhun, joka on ollut mun mielestä niin kiinnostava, että mä oon katsonut sen alusta loppuun koko ajan. Et se osaa kyllä, Louhimies on siinä mielessä mun mielestä todellinen poikkeus, että se osaa kyllä tehdä sitä, mutta vähänkin kehnommalla tyypillä, niin se irtiottojakin olisi ollut semmoinen, että tässä nyt taas painitaan tässä suomalaisessa ankeudessa ja kurjuudessa ja niin edespäin. Että muuhun ei edes Kaurismäki ole silleen vedonnut. Että Kaurismäen mä tunnistan sen, että minkä takia hän on arvostettu, hänellä on oma tyylinsä, hän pitää siitä timantin kovasti niin kuin kiinni siitä tyylistä ja hänellä on taiteellista sanottavaa. Mutta se taiteellinen sanottava on mun mielestä vaan semmoista ankeutta ja osastoa, että mä en jaksa seurata sitä. Joo, ja siis kun mun mielestä se ainut mittapuu pitäisi olla tietyllä tavalla semmoinen, että ei, et helposti tulee annettua sille, että se on suomalainen, niin 2 ekstra pistettä. Ihan vaan sen takia, että se on suomalainen. Ja mä en ole jotenkin ikinä tehnyt sitä. Ja sitten kun vertaa vaikka noihin meidän skandinaavisiin naapureihin, että mitä ne pystyy tekemään, niin kyllä se taso on valitettavasti vähän korkeammalla. Niin on. Siinä on tietysti myöskin hirveästi kiinni rahasta. Että jos ajatellaan sitä määrää, mitä esimerkiksi, ei pelkästään elokuvaan, vaan musiikin ja tämmöisten saralla, niin kuin vaikka tämä rakas länsinaapurimme laittaa valtion puolesta tukea siihen, niin se on ihan eri luokkaa. Et suomalaisessa kulttuuriympäristössä ongelmana on nimenomaan ollut se suomalainen jurous ja ajateltu sitä, että ei menny mitään kulttuuriin. Et meidän ei kannata laittaa rahaa siihen, vaan me laitetaan rahat kumisaappaisiin ja kännyköihin. Kyllä. Ja tämähän on siis tietenkin, siis tämä ei ole nyt sinänsä mitään uutta, tämähän on siis jatkuva keskustelu, mitä on käyty koko suomalaisen elokuvateollisuuden historian ajan siitä ja televisiotekemisen ajan siitä, että et oikeasti semmoisilla penneillä, mitä siellä joudutaan venyttämään, niin ne on aikamoisia sankaritekoja, että ylipäätään mitään saada aikaiseksi. Mutta sen seurauksena valitettavasti mun mielestä välillä käsikirjoitukset on huonoja. Ja sen seurauksena myöskin ongelmallista on se, että me ei olla, jos mä ajattelen semmoista stereotyyppistä vanhaa suomifilmiä, niin se tapa, millä tavalla ihmiset puhuvat vanhassa suomifilmissä, niin se on jollain tavalla kuitenkin jäänyt edelleenkin siihen, että mulla tulee tosi usein, ja mä en tiedä, miten amerikkalaisille esimerkiksi, jos ne katsoo Hollywoodia, niin ajatteleeko ne silleen, että ei ihmiset oikeasti puhu tällä tavalla. Tämä ahdistaa mua sen takia, että ihmiset ei puhu tällä tavalla. Mutta mua ahdistaa se suomalaisissa elokuvissa niin usein, että mulla tulee semmoinen olo, että ihmiset ei puhu näin. Joo, no kun siis tosta on ollut paljon keskustelua, tai mä oon käynyt useamman kerran semmoisen keskustelun siitä, että minkä takia suomileffoissa se näyttelijän työ yleensä vähän on surkeaa. Ja onko se siis vaan sitä, että koska meillä on teatterikoulutusohjelmia, eli ihmiset opettelee teatterinäyttelijöiksi, jos se ilmaisun tapa on ihan erilainen, kun Jenkeissä on niin vahva perinne sillä elokuvalla, niin pitkä perinne. Joo, mutta mun mielestä sekin on huono argumentti siinä mielessä, että
maailman kovimmat näyttelijät mun mielestä tällä hetkellä edelleenkin tulee Englannista. Ne tulee vielä niin kuin koko Oscar-potin ja lähtee takaisin kotiin. Ja ne on kaikki teatterikoulun kasvattajia. Totta. Mutta se teatterikouluttaminen on ehkä ollut sit Suomessa enemmän sitä, että... No mä luin just artikkelin, oli Helsingin Sanomissa muistaakseni, niin Jouko Turkan perinnöstä teatterikorkeakoulussa. Ja siellä oli sitten vaan nämä nykyiset professorit, eli Björkman ja kukas tämä nyt on, tämä Knihtilä, jotka puhuu siitä, että siis he johtaa sitä nykyään. Ja kertoo vaan siitä, että mikä se on ollut se Turkan perintö, kun edelleenkin ihmiset, kun tulee sinne, niin kyselee, että onko se Turkan haamu, kulkeeko se täällä käytävillä ja millä tavalla, että onko täällä edelleenkin heitetäänkö paskaa yleisöä ja muuta vastaavaa. Ja he sanoo, että he on ollut jo Turkan oppilaiden opettamia. Ja siinä kohtaa se on jo ollut niin kuin menossa poispäin. Mutta se semmoinen niin kuin kohkaaminen, ja Knihtilä sanoi sitä, että edelleenkin silloin, kun hän opiskeli, niin se oli sitä, että et näytelmät käsitteli sitä, että on yksinäinen, vihainen, suomalainen mies juoppo, joka kyhnää jossain pimeässä. Ja niin kuin esimerkiksi naisen tehtävä on niissä näytelmissä yleensä olla se, jota hakataan tai joka on siellä vähän niin kuin nurkassa. Et on se ollut kyllä siinä mielessä aika jämähtänyttä. Jotenkin tuntuu siltä, että se suomalainen teatterikouluttamisen perinne niin ei ole edennyt ehkä samanlaisia askelia kuin jossain Englannissa, jossa sitä tietysti arvostetaan aivan eri tavalla. Niin, myös se historia. Että niin. Me ollaan nyt Suomi 100. Se on aika lyhyt aika. On. Silloin kun me oltiin vielä aika lähellä tuota metsää ja kulttuuri oli, en tiedä mitä se mahtoi olla silloin, mutta oli kuitenkin hyvin paljon maita, jotka oli, joissa oli pitkä rikas sivilisaatio pohjalla siellä odottamassa. Ja just sehän, niin kuin, että millä tavalla tämä tuntematon sotilas sit kytkeytyy suomalaiseen identiteettiin. Koska, ja ilmeisesti kuitenkin tosi voimakkaasti. Kun sitä nyt tehtiin vielä se kolmas versio, okei, ymmärrettävästi, koska Suomi täyttää 100 vuotta, ja se on varmaan se niin kuin merkittävin tämmöinen, että jos miettii, että mikä muu leffa olisi voinut olla se, mikä olisi tehty nyt sitten ikään kuin... Se Mannerheim-elokuva ehkä Mannerheim viimeinkin. Olisi kyllä, niin. Se olisi mä olisin toivonut, että viimeinkin tehtäisiin Kekkosesta elokuva. Se olisi nimittäin siis niin kuin oikeasti tämmöinen niin kuin asioihin pureutuva elokuva Kekkosesta. Mä luulen, että siihenkään ei olla välttämättä sitten ehkä vielä valmiita, ja se ei ole ehkä paras tapa juhlistaa 100-vuotista Suomea. Mutta Mannerheim olisi voinut olla. Mannerheim olisi. Siis Kekkonen kiinnostaisi siinä, koska nyt on tullut niin paljon leffoja Churchillistä. Ja muutenkin siis Netflixillä on se sarja The Crown, jossa nähdään tätä Churchillia aika paljon, ja John Lithgowhan voitti siitä, oliko se Emmy. Niin, että kyllä olisi tilaa tuommoisille leffoille.